Nyt toivotaan Matille tuuri, ja tällä hetkellä ei ole ihan paras mahdollinen täällä ihan alastulorinteen alapäässä. Matti Hautamäki, aurinkokin pilkahtaa ensimmäisen kerran tänne Planitsan mäkimonttuun juuri silloin, kun tämä suomalainen jääräpää lähtee liikkeelle. Matti Hautamäki, 217,5 metriä ensimmäisellä kierroksella, ja Rumören riistiherralta maailmanennätykseen koekierroksella, ja Matti Hautamäki tulee pitkälle! Aivan käsittämättömän pitkä! Nyt ollaan siinä ja siinä! Nyt ollaan siinä ja siinä! Mennäänkö maailmanennätys lukemiin? Veikkaisin 235 metriä. Ai, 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 mikä hyppy! 235,5 metriä! Maailmanennätys! Matti Hautamäki, Suomi, Finland! Ja jos Sampa-ryhmää huudettiin jo Ahosen ensimmäisen kerroksen hypyn aikana, nyt Matti Hautamäelle pistetään jo karnevaaliteltta pystyyn. Uskomatonta toimintaa! Hienoa! Loistavaa, Matti, tää oli. Tätä ollaan Matilta odotettu, ja Matti kyllä on kylmähermonen kaveri, tekee huomattavasti paremman hypy kuin ensimmäisellä kierroksella. Ponnistuksen ajatus on selkeästi parempi, siellä on malttia mukana, tekee just tasan tarkkaan sen, minkä osaa, ja ei mitään ylimääräistä liikettä tuolla. Ja täällä nähdään tämä Matin loppulento, kuinka pitkään tuo leveys pysyy tuossa lentoasennossa. Kanto säilyy aivan tänne viime metreille asti, ja nähdään kuinka taitavasta ja rohkeasta kaverista on kysymys. 235,5 metriä, eikä hädän päivääkään tuolla alastulossa, ja plakaatit vaihtamaan. Katsotaan, ruuhako siellä kaverit ja takaisin Matin nimeä tuonne alastulon rinteen viereen. Kyllä, pitäisi pikkuhiljaa ruuata nimittäin. Siinä oli kesäterveiset Kodonkosken porukoille Norjaan. Matti Hautamäki, maailmanennätys, 235,5 metriä ja kirkkaaseen kärkeen. Hän päättää hyppysä uuteen maailmanennätykseen, päättää hyppykautensa siihen.